Tulevana sunnuntaina pelataan tämän vuoden viimeinen SM-turnaus Vierumäen urheiluopistolla Heinolassa. Vastustajakseen tytöt saavat Tapanilan Erän sekä Pirkkalan Pirkat. Kysellään, mitä mieltä tulevasta sunnuntaista on Emmi Lind. Sunnuntaina ensimmäisessä pelissä kohtaatte Tapanilan Erän. Emmi, tiedät ja tunnet aikaisemmista vuosilta Erän jo melko hyvin. Millaista peliä odotat? No, tosi tiukkaa peliä, että ollaan aina aika tasoissa oltu, että yksi maali varmaan ratkaisee pelin. No, mitkä on sun mielestä Erän vaarallisimmat aseet? No, siellä on hyviä yksilöpelaajia, että ne pitää vaan pitää. Ketä näin äkkinäiseltään tulee mieleen? No, esim. Milja Saarikoski ja sitten Aino Tuokkola. Miten aiotte heidät pitää kurissa? Katso, ettei juosta ihan päin, vaan yritetään niinku pitää vähän etäisyyttä silleen, ettei ihan höntyillä päin. No, mitkä asiat sitten kokonaisuudessaan Erältä pitää pystyä eliminoimaan? No, siis yleensä just, että hyvä karvaus ja tämmönen aggressiivisuus, että se on tosi, että aina kun ollaan pelattu vastaan, niin on ollut tosi kova peli, että pitää pelaa ihan täysin. No, mitkä sitten omassa pelissä asiat pitää toimia, jotta ne kaksi pistettä pelistä irtoaa? No, hyvä syöttöpeli ja tämmönen, että varmaan just syötöillä eteenpäin. Erän joukkueessa pelaa muutama entinen proolainen. Antaako tää jotain lisälatinkia tulevalle ottelulle? No, onhan se aina kiva pelaa niin kuin vanhoja pelaajia vastaan ja tuttuja, mutta sitten taas kun ne tietää paljon, että miten me pelataan, niin se on silleen vähän haastavaa myös. No, mihin sun mielestä eräpeli ratkee? No, kumpi haluaa enemmän voittaa, ja yhteen maaliin varmaan ratkee. No, päivän toisessa ottelussa vastaan tulee Pirkkalan Pirkat. Oletteko heitä vastaan aikaisemmin pelanneet? Ollaan, mutta en silleen muista, että sen joukko on aika paljon muuttunut ja lähtenyt hyviä pelaajia pois. No, minkälaista ottelua sä siitä odotat? En yhtään tiedä, että aika niinku odottelevaisin fiilisten lähdetään, että en oikein osaa sanoa niin siihen. No, millä aseella Pirkkalan Pirkat kaatuu? No, varmaan kovalla pelillä, että pelataan vaan ihan täysin. Mitkä asiat tulee ratkaisemaan voiton siinä pelissä suuntaan sun toiseen? Varmaan syöttöpeli justiin. Pitää pelaa syötöillä ja sitten tehdä niitä maaleja. No, nyt tää on viimeinen turnaus tämän vuoden puolella. Miten siihen lähette? Löytyykö siihen riittävä tsemppi? Kyllä mä uskon, että meillä on aina ollut hyvä tsemppi ja kaikki haluaa vaihtaa, että ei häviin mene ois vaihtoehto. Kiitos, Emmi, ja tsemppi tulevan sunnuntai peleihin. Kiitos.